Tällä kertaa tehdään ihan perinteinen suodatinkahvi. Mulla on tässä vettä keittymässä. Sitten mulla on Chemexin kahvinkeitin, papumylly, tuoreita kahvinpapuja ja suodatinpaperi. Aloitetaan ensimmäiseksi kahvinpapujen jauhamisella. On tärkeää, että pavut jauhetaan just ennen kahvin keittämistä, koska kahvinpavusta lähtee aromit haihtuu todella nopeasti siinä kohtaa, kun se on jauhettu. Eli kannattaa välttää niitä valmiiksi jauhettuja kahvipusseja. Kaadetaan papuja kahvimyllyyn. Näin. Nämä on tosissaan todella tuoreja ja hyvän tuoksuisia. Laitetaan kansi päälle, ettei pavut lentele ympäriinsä jauhassa. Näin. Kun meillä on pavut jauhettu, otetaan suodatinpaperi. Mä käytän tällaista Chemexin omaa paperia, joka on pikkusen paksumpi kuin nuo perusmarketti suodatinpussit. Se ottaa vähän enemmän sitä kahvin rasvaa pois, jonka myötä sitten kahvista tulee vähän raikkaamman makuinen ja kahvin omat aromit tulee paremmin esiin. Laitetaan tää 3 luiskaa tonne kaatonokan suuntaan ja tää 1 tänne taaksepäin. Tän jälkeen otetaan kiehuvaa vettä, huuhdellaan suodatinpaperi kunnolla. Näin saadaan paperista mahdollisesti se paperin maku pois, ja jos siinä on tuotantovaiheessa jäänyt jotain hiukkasia sinne, niin ne suodattuu pois. Ja sitten samalla me lämmitetään tää keitin, että kahvi pysyy lämpimänä koko keiton ajan. Annetaan hetken aikaa keittimen lämmitä ja sitten kaadetaan vaan vesiveke. Laitetaan esilämmitetty Chemexi tähän digitaalisen vaan päälle. Pistetään vaaka päälle ja sitten kaadetaan aina 1 gramma kahvia 17 grammaa vettä kohden. Eli laitetaan nyt vaikka 20 grammaa kahvia. Näin. Tämän jälkeen otetaan vesi pois liedeltä, annetaan sen hetken aikaa jäähtyä. Semmoinen optimaalinen vedenlämpö olisi siinä 94-96 asteista, ettei ihan kiehuvaa kaadata tänne kahvin sekaan. Jonka jälkeen, kun vesi on pikkusen jäähtynyt, aletaan kaatamaan hiljalleen vettä tänne kahvin sekaan ja tehdään tällaista pientä pyörivää liikettä, jotta kahve alkaa uuttumaan kauttaaltaan. Sitten kun me ollaan kaadettu semmoinen noin 10% siitä veden määrästä, annetaan hetken aikaa kahvin aueta ja uuttua siellä, että siitä lähtee kunnolla irtoamaan se kahvin hyvät ja hienot aromit. Sitten kun tuosta loppuu tuo kupliminen pinnalta, jatketaan veden kaatamista. Tasaisin pyörivin liikkeen, ei anneta nousta tuon veden pinnan liikaa. Pidetään se koko ajan tuossa kahvin pinnan tasolla. Nyt kun meillä oli 20 grammaa täällä kahvia, niin laitetaan 340 grammaa vettä. Kahvin oikein karkeuden tietää siitä, että tämä uuttoaika on semmoinen 2–3 minuuttia, riippuen vähän siitä kahvin määrästä, että montako kupillista keitetään. Näin, nyt siellä on 340 grammaa vettä. Annetaan kahvin valua rauhassa. Tässä välissä voidaan laittaa kupit lämpiämään. Mulla on tässä kahvikuppi, kaadetaan sinne kuumaa vettä, jolloin kahvi ei jäädy silloin kun se kaadetaan kylmään kuppiin, vaan aina kaadetaan kahvi lämpimään kuppiin. Annetaan kupin hetken aikaa lämmetä. Näin, nyt se on jo ihan tulikuuma ja voidaan kaataa vesi sieltä pois. Sitten kun kaikki vesi on valunut tästä kahvin läpi, otetaan tämä suodatinpussi pois.
Näin. Nyt meillä on 2 kupillista erinomaista suodatinkahvia valmiina. Kaadetaan kuppi.